Nöhtökaura on uudenlainen proteiini, joka on tehty pelkästään kasviksista ja vielä sellaisista kasveista, joita kasvaa täällä pohjoisella pallonpuoliskolla. Ja siinä on paljon proteiineja ja paljon niitä ravintoaineita, mitä me ollaan perinteisesti totuttu saamaan lihasta. Maija Itkosellahan oli idea, että tehdään kauraliha. Siitä me mietittiin kahviloissa ensin sitä konseptia, että mikä se voisi olla. Ja me päädyttiin siihen, että sen pitää olla jotain leikattavaa ja paistettavaa ja sen pitää olla sellaista, mikä helposti valmistuu. Ja tietenkin sen pitää olla hyvää. Nyhtökaurassa on käytetty paljon kauraa, jolla on terveysvaikutuksia. Ja sitä on käytetty siinä tuotteessa niin, että yhdestä annoksesta sä saat esimerkiksi beta-glukaanin, mikä on kauraan se liukoinen kuitu ja joka tekee meidän vatsalle hyvää ja jolla on myös sydänterveyteen positiivisia vaikutuksia. Nyhtökauran tarinahan lähti todella nopeasti liikkeelle. Sitten kun se hype alkoi, ja siinä vaiheessa meillä kyllä tuli kiire, kun Turussa Kupittaalla me tehtiin kauppatestejä ja meillä oli siellä muutama rasia myynnissä, niin siellä oli tullut tappelua ja sinne piti pyytää vartijat paikalle. Ja se kaikki palaute, mitä siitä saatiin, ei ollut pelkästään positiivista, vaan ihmiset alkoi jo hermostumaan, että voisiko sitä nyt oikeasti saada. Se, että meidän ravinto yksipuolistuu ja me tuotetaan maailmassa vain muutamaa viljaa, vain niin kuin vehnää ja soijaa ja maissia, niin on tärkeää, että siihen rinnalle tulee hyviä käyttötapoja, monenlaisia erilaisia tuotteita, myös näille pienemmille viljoille ja pienemmille kasveille. Mitä enemmän me saadaan ihmisten lautaselle erilaisia kasveja, erilaisia viljoja päivässä, niin sitä paremmin meidän luonto myös voi. Isot muutoksethan tapahtuu hitaammin kuin me odotetaan. Et se on usein se harha, että niin kuin maailma muuttuisi päivässä, vaan että maailma kyllä muuttuu, mutta siihen menee hetki aikaa. Ja se, että mitä on tapahtunut julkisessa keskustelussa ja se, mitä on tapahtunut asenteissa, niin kyllä kaikkien on tarvinnut reagoida siihen jotenkin. Yksikään suomalainen elintarvikefirma ei ole voinut olla reagoimatta siihen, että tuli kasvistuote, joka herätti paljon kiinnostusta markkinoille.